kaikki, että tänään on tuunaive. Kuten varmaankin kaikki näki siinä tekstissä, mikä oli siis siinä. Eli ollaan lähdössä Los Santos Customille. Tuunataan tää hienoksi. Siinähän se on. Tää on korhuissa ja kaikkea, niin pitää tuunata. Onneksi on tarpeeksi rahaa siihen. Mennään sisälle. Rikotaan vähän juttua. Noin, sit päästiin. 17 000 voisi ottaa hyvin. Tää on ihan hyvä. Hyvä ei mustana. Musta on hyvä. Vihreä. Se sopii hyvin. Voisi ottaa tuon 16 000. Tai joo. No, ei ole väliin. Pakuputken voisi ottaa ihan alhaalla. Tää näyttää mun mielestä hienolta. Ja niin. Tuunaa sitten tän. Niin, joten voisi ottaa jonkun kivan jutun. What? Right. Tää mutta kattokaa kaikki rekisteriväri on muuttunut. Siellä. Ihan hyvältä näyttää nää, mut vois katsoa vielä. Vielä vois katsoa. En mä osaa vaan päättää näitä. Mä otan ehkä tän Blackin vaan tästä. Toi on oik hyvä toi musta väri tossa. Jos ottais vielä musta valkoiset olisi niin hyvä, tai musta pinkki tai musta vihreä tai musta liila. Mä tykkään niistä, että ne sopii hyvin yhteen mun mielestä. Mut kaikilla on omat mielipiteet tietenkin. No tää voi pysyä, että ei mulla kato tota ollenkaan. Joten ei tarvitse otetaan turbo täysillä, se onkin. Wheelsit vois ottaa offroadin, koska jos me lähdetään jonnekin vuorille, siis minä lähden tai joku mun kaveri, niin voidaan sitten näin jotenkin, en mä osaa selittää, mun lähtee ajatukset päästä. Siellä näette vaihtuu. Sitten siellä on eturengas vaihtumassa. Ja sit siinä. Windowsit. Ne onkin jo täysillä. Hyvä. Eikö tässä muuta? Sitten lähdetään pois. Los Santos Customille. No mut. Mä jatkan tästä ajamista. Jättäkää ihmeessä tykkäys ja tilatkaa kanavat. Mut voi katsoa tuolta alhaalta Instagramin kautta. Mä lähetän siinä linkin. Ja kommentoikaa ihmeessä. Joten se on Random Boy tältä kertaa. Se on moro.